Morjenttes ja tervetuloa tänne vaihtelevan aurinkoiseen ja vaihtelevan sateiseen ja aina mystiseen Riihimäen kaupunkiin, jossa olen saapunut tsekkaamaan paikallisen flipperihallin. Tilt flipperihalli sijaitsee täällä ihan Riihimäen ydinkeskustassa piilotettuna uteliaiden katseelta, mutta nyt mennään tsekkaamaan, miltä näyttää Tilt flipperihalli sisäpuolelta. Tulkaa mukaan. Morjesta pöytään! Ja Miika. Moi Miika. Nonni. Tomi ja Markus, kertokaa, ketä olette? Mun nimi on Markus Virtanen, mä oon nyt 19-vuotias ja me nyt Tomin kanssa pidetään tämmöstä Tilt Flipperihallissa nimistä pelihallia Riihimäellä. Selvä. Jotain yhdennäköisyyttä on huomaaminaan. Onko mitään? Minä olen Markuksen isä. No niin, siinä se tuli. Riihimäellä todellakin aika uskomattoman makee flipperihalli. Kertokaapa vähän, kauan tää täällä on ollut ja mistä tämmönen idis tuli? On nyt meillä 3 vuotta ollaan tätä tässä pyöritelty. Idea lähti siitä, että meidän rupesi kotona olemaan näitä pelejä vähän liikaa. Ja kun vietiin keittiöön salaa yksi flipperi, niin sitten tuli semmoinen tuomio, että niiden pitää nyt sitten lähteä. Ja sitten ruvettiin etsiin tiloja, alkuun vähän Tervakoskelta katteltiin ja sieltä ei semmoista löytynyt, niin sitten todettiin, että katsellaan vähän muualta. Ja no sitten osui tää silmään ja tämähän on just sopiva tähän tarkoitukseen. Ja sitten me perustettiin tänne tämmönen, pääsee vähän sitten muutkin pelailemaan ja tutustuun aiheeseen. Kyllä. Miksi flipperit? Mikä vetää miehet flipperien pariin? Jaha. Se alkoi siitä, kun Markuksen kanssa oltiin ja perheen kanssa Ruotsin laivalla ja Markus pelasi siellä noita hedelmäpeliä ja sitten semmonen piti saada ja huutonetistä huudettiin semmonen ja sitten se sieltä paikasta mistä haettiin se, niin siellä oli flippereitä ja kun laitettiin sitä kyytiin siihen, niin Markus pelaili ja sitten se rupesi puhumaan kotona, että haluisikin semmosen flipperin mieluummin. Ja sitten hedelmäpeli myytiin ja ostettiin samasta paikasta tuo Partytsone, mikä tuolla oli. Sitten niitä rupesi tulee lisää ja lisää ja lisää. Muutaman kaverin on Partytsone jo ehtinyt tässä saamaan. Siltä todellakin näyttää. Ja onko ymmärtänyt ihan oikein, että nyt on tullut jo vähän menestystä niin kuin tästä tämän lajin parissa? Joo, nyt mä olin, onkohan sitä nyt kuukausi, niin oltiin Saksassa maailmanmestaruuskisoissa, niin siellä sijoitun toiseksi. Ei hassumpaa. Jäikö niin kuin voitto kuinka pienestä kiinni? Viimeiseen peliin asti mentiin, eli aika lähelle ei riittänyt. Okei, mutta ennen kuin lähdetään tuonne flipperien pariin, teillä on täällä tämmönen niin kuin mukava pikku sisäänkäynti entree. Ja joo. Miten tämän paikan löysitte? Se oli netistä, mä en muista nyt mistä se sitten löytyi, mutta se oli jossain niissä, missä oli vuokra. Niin. Joo. En nyt ihan tarkkaan, mutta netistä se kumminkin tuli pongattua. Joo, ja muutaman vuoden olette täällä viihtynyt. Joo. Okei, ennen kuin mennään itse asiassa mennäänpä asiaan. Niin. Eli eiköhän lähdetä kiertämään tätä meidän flipperi uskomattoman niin hienoa kokoelmaa, niin mistä me lähdetään niinku purkamaan tätä? Lähdetäänkö Let's me nyt... Let's play pinball, siitä ainakin. Siitä lähdetään. Sieltä ensimmäisestähän se on hyvä aloittaa. Tämä on se ensimmäinen vuosi. Partytsone vuodelta 91, köhän tää oli. 91 tai 92. Tästä se kaikki silloin lähti ja loppua ei ole näkynyt. No joo, siltähän tässä alkaa haiskahtaa tunnelma. Et siitä se innostus lähti. Ja oliko siis tää Partytsone ihan sattuma, että se oli just tämä kyseinen vai totta? Joo, silloin oli tää vaihtoehtona, sitten oli yksi toinen kone, olikohan se Striker Extreme. Se oli, niistä piti valita, kumman ottaa tähän, silloin päädyttiin. Joo. Syytä en muista miksi just tämä, mutta sitten, tää nyt on tää koko rivistö tässä, niin on lähinnä 90-luvun Pally Williamsin koneita. Joo. Ja. Tässä nyt on sitten Creed Surf on the Black Lagoon vuodelta 92. Ja mitäs muuta meillä on? Jackpotti.
Muistan, toi robotti oli mun mielestä jotain näitä alkupään 3D-mallinnusjuttu, ainakin näyttää hyvin samalta. Nämä on kyllä aivan uskomattoman niin kuin kauniita esineitä, että en niin kuin sillä lailla kyllä yhtään ihmettele, että juuri flippereihin olette päätyneet, enkä ihmettele myöskään, että kotoa tuli palaute. Että näille pitäisi joku paikka löytää. Parhaillaan oli mulla huoneessa 3 konetta ja sit sänky just mahtui vielä sinne sekaan. Suunnitteilla oli jo patia flippereitten alle, mutta sekään ei mennyt läpi. Siinä voi tulla kyllä välitön palaute. Indianapolis, tässä on vähän niinku tätä niinku jenkkien formulameininkiä. Se on joo. Shadow, tää oli joku, mikäs leffa? Onko täällä joku suomenkielinen nimikin? Ois, en tiedä onko. Näyttää tutulta, mutta ei elokuva se. Joo. Demolition Man, ui, aina upean ajankohtainen, koko ajan realistisemmaksi tuleva sylttyleffa. Ja hieno erikoisuus, tässä on nämä kahvat, millä voi myös pelata. Ja sitten näissä kahvoissa on tämmöinen nappi, mistä saa kaikkia salaisia juttuja. Ai, kyllä on melkoinen. Ja täällä on revolveri. Tai siinä on, joo. Tuommoinen koltti siinä nurkassa. Ja... Joo, aikamoista. Okei, eli nämä oli nyt jotain sitten niinku sanotko ysäri-osastoa. Ysäri. Nämä on varmaan niitä, mitkä ihmiset parhaiten muistaa. Joo. Oikeastaan joo. Joo, sitten mitä tästä seuraavaksi löytyy? Tässä on vielä on pari ysäripuolen peliä. Suosittu Fish Tales esimerkiksi tuntuu olevan monen suosiossa. Joo. Sitten seuraavana tässä on nyt ihan uunituoreita. Korkeintaan pari vuotta vanhoja. Kaikki joo. On uusia laatikosta otettuja. Niin, eli nämä on toisin sanoen, näissä on tommoset niinku LCD-näytöt, joo. Ja sit näissä on tämmönen Insider Connected-ohjelma, mitä voit tehdä sen tilin, tossa on ohjeetkin. Okay. Niin sitten sä pystyt jokaisesta pelistä keräämään saavutuksia, ja sitten se pitää kirjaa sun parhaista pisteistä. Ja monta kertaa oot pelannut mitä peliä, missä olet pelannut mitä peliä. Ja... Ai jaa, just joo, eli achievement-systeemi ikään kuin hiippaillut tänne. Ja me nähdään sitten... Niin, me nähdään myös, jos vaikka tulee, just esimerkiksi nyt pelimäärät nähdään, sitten jos tulee jotain ongelmia peleihin, niin se lukee sit kanssa siellä. Ja... Just näin, aikamoista. Kyllä nääkin sitten kehittyy. Hienoks nää menee? Päivityksiä tulee. Päivitykset tulee tosiaan. Wifillä osaa nää itsestään päivittää jo itsensä. Ja... Joo. Onks näissä siis, nää on ainakin äkkiseltään niin kuin näyttää, että nää on tämmönen niin kuin perusrunko, mikä sitten ikään kuin, niin kuin on aina kustomoitavissa sitten kunkin pelin mukaan. Niin toi kabinetti. Niin toi ite kabinetti. Se on juu samanmallinen. Joo, kyllä. Foo Fighters ja... Foo Fighters on uusin malli nyt tällä hetkellä. Okei, eli no siellä on vielä rumpujen takanakin vielä jo edes mennyt Joo. Hawkins, joo. Ja sitten on Stranger Thingsia ja Deadpoolia, Jurassic Parkia, Avengersia ja Godzilla. Jotenkin tää tuntuu hassulta, kun siis tää on näin hiljasta ja sit kun itse pelit alkaa, niin sitähän se meininki on ihan aivan mahdoton. Okei, eli tää oli nyt tämä ensimmäinen käytävä. Kurkataanko toi takimaine vielä tosta sitten, miltä se näyttää? Siellä on vähän vanhempien pelien osastoa no tässä. Joo, nää on vähän päässyt kellastumaan. Vähän levähtänyt tänne sit noita 90-luvunkin. Dolly Parton, oi että, ja Mata Hari. Nämä on 70-80-luvun vaihteelta nämä. Siis nämä on ihan ehtaa tavaraa nämä sieltä. On, niin joo. Eli nämä on nähnyt muutamat markat ja kuortelit. Kyllä on nähnyt elämää jonkun verran. Joo, sanotaan, että niinku toi yleisilmä on tuommoinen niinku oranssihtava. Että on varmaan ollut enemmän niinku valkoinen jossain vaiheessa. Vai onko sitten toi valo... Valo tekee. Valo niin, tekee, kyllä niin. Ja Lost Wordi. Onks toi vähän... Ei toi Willie Nelsoni on joku vastaava. Okei, mikäs teidän vanhin peli tää nyt sitten on tässä? Niinku silleen ajallisesti. Se on joko toi Lost Wordi tai Dolly Parton. Jompikumpi. 78-79 vuoden. Vanhempiakin on muutama niitä elektromekaanisia pelejä, mutta ne ei oo vielä täällä, kun ne on vähän... remontin alla, mutta jossain kohtaa on tulossa. Joo,
ja sitten Adams on. Tämän mä jopa itse asiassa muistan. Olisikohan täällä ollut jossain mikro. Adams on maailman eniten tehty flipperi, no, eli no, se on syy, miksi se muistii. Joo, tää näytti tutulta. Ja sitten on vielä muutama. Taksi, tää oli se Ketsi-sarja. Oliks tää? Vai hetkinen, onko tää joku eri juttu? Ei tää kai perustu mihinkään. Joo. Ei, tässä on oikeastaan justiinsa jostain flippereistä tuttuja hahmoja. Esimerkiksi Pinpotti niin on tässä. Ja Gorbatsovia. Ja... No niin justiin. Ja... Joulupukkia. Ja... Niin tässä oli Marilyn Monroe, mutta se vaihdettiin toks Lolaks, mutta mä en muista miksi. Siinä oli joku oikeus. Niin varmaan, no näinhän niin. Se tuppaa menemään jo. Ja joulupukki tietysti. No tietenkin. Sekin kuuluu asiaan. Okei, mulla on siis aika lailla semmonen käsitys niinku flippereistä, että tota niin, niissä vedetään semmosesta pienestä vipusta ja sit sen jälkeen aletaan... Ja jossain on sitten... Niin, on erilaisia nappi. Systeemeitä. Niin kuin sanoit, että tossa yhdessä flipperissä oli jotain tämmöstä niinku pientä spesiaaliteettia, niin mikä se olisi niinku teikäläisen tän hetken top kolmonen? Top kolmonen? No toi Adams Family nyt on noista vanhemmista. Se oli itse asiassa mua maailmanmestaruuskisoissakin niin valintana joka kierroksella. Oliko siellä itse kisoissa siis niin kuin, minkälainen katalogi siellä oli koneita? Siellä oli kolme ryhmää, siellä oli ihan vanhoja, sitten oli vähän niitä 80-luvun ja sitten oli yksi alue, missä oli sitten uusia ja sitten noita 90-luvun. Joo. Ja jatkopeleissä piti valita justiinsa sitten jokaisesta kategoriasta yksi peli. Okei, oliko sitten niinku haastajan kanssa pelattiin niinku samaa peliä vai? Joo. Just näin, okei. Ja kuka saa enten pisteitä, niin juuri se on selvä peli. Se niin. On selvä peli. Eli Adams on, joo. Sitten näistä omista peleistä, niin mennään melkein tonne uusien puolelle. Tässä oli muutama tämmönen vähän... Toi Revenge Mars on... Oh, niin, se on kans aika julmetun näköinen. Mennään joo, kurkataan nää nyt vielä pois. Joo. Tässä on niin paljon kurkattavaa. Joo. Ai, tossa on niinku tämmönen peilinheijastusmekanismi. Joo, tää oli silloin 2000-luvun ihan alussa, niin oli ideana pelastaa flipperit tällä, mut se ei lähtenyt, että kahteen peliin asti tämä ja Star Wars ehti vasta tulemaan. Joo, tää on aika julmetun kokoinen rasia. Ja painaakin sen mukaisesti. Se on se kuvaputki. Niin, se on tuolla. Vähän sama periaate kuin noissa pelihallipeleissä. Joo. Just näin. No mut siis on se näyttävän näköinen kapistus, mutta joo. Ymmärrän, että ei se kyllä mikään taikatemppu ei riitä siinä kohdassa. Joo. Niin, sit niihin suosikkipeleihin. Tää on nyt tää James Bondi, mikä nyt tuli pari viikkoa sitten suunnilleen, niin tästä on kyllä ruvennut suosikki muodostuu vähitellen. Tää on tosi paljon nyt kehittynyt tämän pelin koodi. Okei. Okay. Mikä on tästä tehnyt tosi hyvä. Okei, miten se niinku ilmenee tässä yhteydessä? Tullut paljon tehtäviä lisää tähän ja sit pelikenttäkertoimia, mitkä nostaa tiettyjen lyöntien arvoja ja okei. Kaiken näköistä uutta. Tässä puuttuu tosi paljon tästä pelistä aikoina ja moni sitten tämän haukkukin heti kättelyssä pystyy, mutta... Eli tämä on ikään kuin päivittynyt sitten niinku early access meiningillä ikään kuin kyllä. Tullut lisää ominaisuutta. Joo, ne on näissä kaikissa peleissä, että ne tulee aika vajaalla koodilla ja sitten ne kehittyy aina vähitellen paremmaksi ja paremmaksi. Just näin. Eli Dr. No ja sitten vielä löytyykö joku sellainen ikäs se on. Mainitsemisen arvoinen? Toi Avengers. Avengers on kans semmonen. Tää on monelle tosi vaikea sääntöjen puolesta ymmärtää, että se on niin paljon kaikkea, mutta kyllä se itselläkin satoja pelejä otti ennen kuin sen kunnolla oppi. Okei. Tää on maailman yksi parhaimpia pelaajia, ketä on suunnitellut saman on ton Kotsillan ja Jurassic Parkin on myös. Ja Iron Maidenin, mikä nyt ensi viikolla itse asiassa tulee tähän rivistöön jatkoksi. Okei, selvä. Mitä siis minkälaisessa hintahaarukas näiden niin kuin flipperien hinnat? No uusilla on varmaan listahinnat. Uudet on, nyt nämä on kaikki noita halvimpia pro-malleja, mitä meillä on, niin ne on jotain 8500. Niin, sitä luokkaa. Joo, per niinku kipalle. Niin, joo. Vanhemmissa se sit heitteleekin tosi paljon, no, vähän niin. Riippuu mikä peli ja minkä ikäinen. Ja siinä on tosi paljon eri tekijöitä, mitkä sen määrittää. Just näin, no kyllä tässä todellakin niin kun mennään rakkaudesta lajiin. Täysin sitä. Kyllä. Hei, haluaisitko nyt, kun sä pidit näin julmetut myyntipuheet tällä Avengersillä, niin haluaisitko esitellä miten tämän pelin esimerkiksi hienouksia? Joo, voidaan me sitä esitellä. Se on melkein ehkä helpompi pelaamalla. Just näin, pelaamalla. Niin näin mä ajattelin niin. Ehdottaa.
Eli Markus, sä sanoit, että sulla on erikoinen peliasento, niin nyt ihan ensimmäisenä saa demonstroida. No voin näyttää. Mikä se on tämmönen. Ja syyhän tähän on se, että aloitin 11-vuotiaana pelaamaan. Mähän olin paljon pienempi pituinen silloin. Joo. Niin mä oon tottunut siihen, että mä näen ton pelilaudan matalalta. Niin sen takia mä pelaan tossa asennossa, että mä näen sen matalalta edelleen, kun on tottunut hakeen sen pelin sillä tyylillä. Niin. Eli suomeksi sanottuna tyyli on vapaa, mutta pakolla. Joo, juuri näin. Okei. Okay. Eli Thanos on päävihollinen. Sitten aloitellaan. Niin eli tommonen ankara pöydän nuijiminenkin kuuluu ikään kuin niinku. Se on hyvin tärkeässä osassa pelaamista. Tällä niinku harjaantumattoman silmään, niin hyvin tästä standardipöydältä tää näyttää, mutta se on tän pelin sisäisissä säännöissä on se juttu, miksi tää on niin monimutkainen monelle. Nää ei todellakaan ole mitään tämmöstä niinku hellää hiplaamista. Tää on niinku vähän kuin basso, että se on lyömysoikin. Se meni sinne. Mutta nyt mä saan tonne multipallon päälle sekä pelitehtävän päälle. Ne kun yhdistää, niin sitten tulee paljon pisteitä. Just näin, elikkä tässä on ihan niinku selkeä mitä tehdään. Elikkä ensin yritetään saada tonne. Ensin se tehtävä päälle, tykkään aloittaa aina tolla. Joo. Ja sen jälkeen täädetään tonne, niin saadaan sitten se multipallo siihen samaan. Ja niin nyt sulla on useammat boksit kehissä. Ja nyt tulee vielä lisää, kun osutaan tonne noin. Tää on jo aika multitaskaamisen puolelle menee. Sieltä taas mennä tehtävää ehkä läpi. Sitten tulee semmonen Victory läpi. Luulen, että se läpi. Joo. Elikkä Victory läpiin saa tuolta saa enemmän arvoa, kun saa pyöritettyä. Joo. Siihen loppui sekin Victory läpi. Nyt kun mä sain ton tehtävän läpi, mä sain tommosen gemin. Ja nyt mun pitää päättää, mihinkä paikkaan mä haluan asettaa. Ja silläkin on isoja merkityksiä, minkä haluan. Niin tuolla on tuo ylälapa, joo. Joo, siellä on semmonen. Nyt mä haluan kerää noita kompoja. Elikkä nyt noi valkoiset nuolet, mitä tulee vuoron perään tonne spinneriin ja ramppiin. Ja nyt mä saan ton portal lockin, mikä tekee sen, että toi tehtävä alkaa kahdella pallolla. Joo. Aha. Se meni sinne, mut nyt mulla on taas tehtävä päällä ja sit se alkaa kahdella pallolla. Tässä kun tälleen niin kun initioimattoman katselen tässä vieressä, sulla on näitä tämmösiä tiettyjä manövereitä, mitä sä teet. Elikkä sä välillä niin kun annat tälle pöydälle vähän kyytiä, niin onko se ihan vaan ton niin kun pallon hallinta? Pallon ohjaamista se on niin kun lähinnä, joo. Elikkä jos mä nyt näen, että on menossa tonne, niin silloin mä haluan lyödä koneen niin, kylkeen, ettei se menis pois. Joo, ymmärrän. Ja sitten ton lavan lyöminen sillä lailla, että niin läväyttää sitä, niin joo. Tuleeko siinä sitten vaan lisää niin momenttia siihen? Juu. Jäädään tonne, nyt saadaan lukko. Niitä kun saa 3, niin sieltä tulee multipallo. No, alkaa aukeamaan se, että minkä takia tämmönen pöytä maksaa aika paljon. Että ei pelkästään tää tekniikka, vaan että tän pitää kestää aika hemmetin kovaa nuijimista. Joo, ei tää kovin helläkään tää käsittely. Aina on. No mut se on just siistii, koska yleensä niinku nykyteknologiaan tulee vähän sillä niinku sitä tulee pidettyä vähän niinku silleen hukkaa kämmenellä, niin
tää on enemmänkin kiveä nyrkin sisällä. Nyt sieltä tulee smoothiepallo tohon kylkeen. Minkä ikäisiä on, niin kun, sä oot 19, niin mikä oli ikähaitari siellä kisoissa suurin piirtein? Siellä on olisiko, ei nyt ihan 10 mun ikäistä, mutta suunnilleen ehkä sitä luokkaa mun ikäisiä. Sit loput on aika lailla keski-ikäisiä 3-50 välillä on suurin osa. Onko hallitseva maailmanmestari joku tämmönen vanha jarru vai nuori? Se on se on varmaan pari kolme vuotta mä vanhempi. Ai jumalauta. Ja minkä maalainen heppu tai? Se oli Saksasta. Se on ennemminkin voittanut. Itse asiassa se oli Italiassa. Italiassa voitti kanssa silloin edellisen kerran, kun se Euroopassa maailmanmestaruuskisat oli. Eli kova luu toisin sanoen. Se on kova kyllä. Minkälaisia verkostoja tässä flipperiskenessä syntyy, kun tekin nyt olette aika tämmöisiä syvämpää harrastajia ja ei enää ihan pelkkä harrastus ole, niin syntyykö näitä tämmöisiä yhteyksiä ja linkkejä eri maisiin ja kotimaisiinkin? Kyllä sitä jonkun verran. Kotimaiset pitää tosi hyvin yhteyksiä, mutta kyllä paljon porukka keskustelee aiheesta. Ja onko ihan niinku Facebookia vai alan sivustoja? Facebook se on lähinnä ja sitten on flipperi.nettifoorumissa paljon keskustellaan. Siellä on se chattiosuus, niin siellä on jonkun verran. Se on ihan kiva kuulla, että on tämmösiä niinku ihan ikään kuin vihkiytyneitä sivustoja, ettei ihan kaikki. Ei ole kaikki Facebookissa sentään, mutta sinnehän se isoin osa. Zuckerbergin armoilla. Niin. Onks mitään arvioa, että jotenkin mulla on sellainen ajatus tästä, että tää on vähän niinku vinyylilevyt, että jossain vaiheessa vähän niinku ikään kuin jo melkein laskettiin niinku kadonneeksi kansahuviksi, mutta sitä se kyllä oli joo. Nyt se on ruvennut vähän tekemään paluuta nyt viimeisen 5 vuoden aikana oikeastaan. Kyllä. Se oli Suomessa tosi iso juttu, kun saatiin SM-kisat takaisin kisakalenteriin 2017 vuonna. Siinä oli 20 vuoden tauko. Joo, 20 vuotta. 20 vuotta oli väliä. Ja onks vanhoja kisaajia vielä mukana vai onks kaikki ikään kuin uusia tekijöitä? Kyllä ne aika lailla uusia on kaikki niiden SM-kisojen jälkeen tulleita. Se heräsi silloin joskus 2005köhän se oli, vai 2004 kun oli joo ensimmäinen Sörkka Openi, niin siitä joo se rupesi vähitellen rakentua. Ja on vaan kehittynyt tähän päivään asti ja kehitys jatkuu. Kyllä. Iso askel Suomessa oli myös Euroopan mestaruuskisojen järjestäminen Tampereen Pakkahuoneella 2018. Joo. Vuokraatteko te näitä ulos näitä teidän pelejä vai onko ne pelkästään täällä pelattu? Täällä ne on kaikki. Se voi olla ihan järkiratkaisu. Mites kyllä näiden kanssa on niin paljon hommaa, että niin, siis joo, ja niin koko ajan saa korjata jotain, niin ei oikein riittäisi sitten aikakaan, jos olisi vuokrallakin näitä. Niin, niin näissä on varmaan, onko isällä enemmän huollollinen rooli vai se on niin lähinnä joo. Eli onko se niin kuin enempi poika pelaa ja isä pitää kondiksessa vai onko pelaamista? Isä yrittää pitää. Niin. Joo. Joo. Klassinen yhdistelmä, kyllä. Ja te olette auki niin kun teillä on ihan, onko teillä niin kun ihan säännölliset aukioloajat vai? Joo, meillä on aina keskiviikkosin 6-10 ollaan auki ja sitten aina välillä on viikonloppupelipäiviä vähän sitä mukaan kun ehditään pitämään. Ja joo. Sitten meillä on kisoja aina välillä ja sitten yksityistilaisuuksiakin pystytään järjestämään, synttäreitä ja no, tämä olisi ollut mun seuraava kysymys justiin, eli olette kuinka paljon pitänyt niin kuin ylipäänsä? Kyllä niitä on, synttäreitä on tosi paljon ollut ja kyllä kaiken näköisiä tilaisuuksia, kyllä niitä on aina silloin tälle. 314 517 540, kuinka paljon jäit omasta ennätyksestä? Se on tossa. 2 miljardia 800. Joo, ja sit vähän jää parannettavaa vielä siihen. Vähäsen. Okei. No niin, mä luulen, että
mun ei ehkä niinku kannata välttämättä haastaa teikäläistä, mutta mitä sä suosittelisit tämmöselle niinku aloittelijalle vaikka ensimmäiseksi flipperiksi? Mikähän olisi kiva. Ei tää nyt ihan ensimmäinen on, mutta tota... Niin. Stranger Things vähän kiinnostelis. Stranger Things, se on semmonen, se on suosituin peli itse asiassa täällä. Et sitä tosi moni, varmaan sarja on se syy, minkä takia moni siitä tykkää. Ja sit se on tosi mielenkiintoisen näköinen. Ja... Mut mä haluaisin silti kokeilla tuota Dolly Partonia. Ja kyllä ihan se teidän ensimmäistä. Vanhan liiton. No niin. No niin, sitten meikäläinen pääsee Dolly Partonin kimppuun. Elävä kantelekäs Dolly Parton ja myöskin aika tämmönen vanhanpuoleinen peli, tai sanotaanko näin, että puhutaanko ilmeisesti klassikosta. Kyllä tää klassikon puolelle menee. Ja tässä on siis 5 markkaa 3 peliä, eli tää on ollut ilmeisesti varmaan jonkun huoltoaseman tai joku sellainen varmaan nurkassa. Ei Suomessa ollut. Milläs mä tän pistän niinku ikään kuin tulille sinne startina? Siitä toi 3 palloa. Ja ideana tässä on kerätä noita Dolly Parton kirjaimia, niitä tulee tuolta kuopasta sekä noista targeteista. Ja tota, se kerää niitä bonuksia, eli silloin kun pallo tippuu, niin sitten saat bonuksia. Ja sit tuolla on noita drop targetteja, niin ne tekee sulle noita kertoimia, mitkä sitten kertoo noiden kirjaimien pistemäärän. Ja yksi kirjain on aina 2000 pistettä bonuksissa. Ja sit myös noi targetit antaa niitä kirjaimia. Toisin sanoen mä yritän tykittää täysin ja katsoa mitä tapahtuu. Se on hyvä idea. Okei, heti meni sinne kuoppaan. Tuli P niin kuin Parton. No heti sinne tulee kirjaimia tulee. Lisää. Vielä vitsi kun tässä olisi taustalla Dollyn hitit ja sinne meni heti eka pallo. Mutta useampi kirjain tuli heti alkuun. Ja tätäkin voi varmaan sit vähän koittaa säästellä sitten. Vanhemmassa pelissä tiltti on vaan usein herkemmässä kuin suurimmissa. Ajatellaan varoituksia, niin kuin noin uudet pelit antaa. Ui juman kautta! Tää on raaka peli. Raaka peli Ranualla. Tää peli on nyt kyllä tehnyt kaiken niin kuin, kaiken vähän niin kuin tässä meikäläisen puolesta tässä. Ei. Huonosti kävi. Haluatko näyttää niinku... 52 000. Mikä on sun henkilökohtainen ennätys tässä? Mut saatatko muistaa? Se olis. Olisiko se 700 tai 800 000? 700 tai 800 000. Joo. Tehdäänkö vaihtokaupat? Näytä mulle vielä vähän mitä tuolla. Kokeillaan. Dolly lähtee. Joo. Kato lähtee kamera lähen lentoon. Joo. Ei se mitään, jatkan käsivaralla. Niin on, sillähän se menee kanssa. Tässä on vähän eri tunnelma jotenkin kuin tuossa. Tää on vähän hiljaisempi. Marvelissa oli koko ajan sellainen pieni hässäkkä ja möykkä päällä ja valot vilkkuu. Niin tässä on semmoinen hieman seesteinen jo todellakin kypsempään ikään ehtineen. Klassikon tunnelma. Mutta niin kuin sanottu, niin kyllä tässä vähän jää kaipaamaan Dolly-hittejä, mutta... Koska tää on ajalta ennen digitaalisia tallenteita tai muita tämmösiä... Ui. Niin se on ihan ymmärrettävää, että täällä ei jokainen biisi voi olla kasiraituri tai vinyyli tuolla soimassa taustalla. Voisi levy ruveta vähän pomppimaan. Mutta kyllä tämä kapistus on kyllä niinku todistanut oman arvonsa. Joo. Kuinka paljon tämmönen vaatii niinku sit niinku ikään kuin huoltoa verrattuna noihin uudempiin koneisiin? Kyllä nää jonkun verran. Näistä saa tosi luotettavia, kun vaihtaa tonne noin kaikki piirilevyt. Joo. Niin ne on ihan vaihtotavara. Joo, niihin saa uusi tuotantoa nykyään, niin ne on aika varmoja sit sen jälkeen. Tämä on kyllä ilo katsoa, kun kovan luokan tekijä pelaa, kun siinä on otteessa on niin kuin välillä on, otetaan vähän tommonen
räväkämpi nuijasu ja takavara-alue täytyy muistaa myös tässä lajissa. Se on kyllä totta. Jaijakus on siellä pyörii. En halua mennä tuonne lätkään. Nyt ei. Kaksi kertaa tän kunnolla eikä se kaadu. Vielä pari kirjainta sieltä puuttuu. Kolme sieltä näyttäis. Joo. Kaatua. Nyt kävi näin. Huhhuh, aikamoista. Näin vanhaksi piti elää, että selvisi, että omalla kylällä on näin hieno flipperihalli. Tomi, Markus, mitä haluatte vielä sanoa tähän loppuun? Toivotetaan nyt kaikki vaikka tervetulleeksi, että tänne voi tulla kaikki kaikenikäiset tutustumaan ja pelailemaan. Ja mielellään opetetaankin, jos haluaa oppia jotain ja no, neuvotaan. Ja mitä mukavimmalta harrastukselta. Ja te olitte auki keskiviikkosin ja viikonloppuisin, oliko sopimuksen mukaan sitten? Sopimuksen mukaan, juu. Keskiviikkosin on tosiaan aina 6-10 ollaan auki. Just näin, Riihimäellä, Hämeenkadulla. Täällä ei hirveästi ollut niinku noita niinku kyltsiä ja viittoja, mutta kyllä minäkin löysin paikalle. Joo, ja aina me laitetaan kyltti tuohon oven eteen, noniin, että helpottaa löytämistä. Just näin. Se oli vähän silleen niinku, mä laitan tuohon vielä niin tässä pyörii ruudulla, että miltä toi sisäänkäynti näyttää. Joo. Mutta tällä erää ei muuta. Mä olen Miika, tää on Pointta ja Klikkaa Tilt-pelihallilta Riihimäeltä. Morjenttes! Drums.